En mä tietenkään tapaa sitä enää. Mä en halunnut satuttaa sua, mutta nyt mä satutin sua. Anteeksi. Mä oon miettinyt tässä lähipäivinä sellaista, että pitäisikö meidän avata meidän avioliitto? Mitä? Pitäisikö teidänkin saada tavata toisiaan ystävältä kuitenkin toisena jotenkin tärkeintä? Oot sä Julia Grunström? On. Miten se sitten niin kuin käytännössä menisit? Varataanko me Google-kalenterista jotain Matias-vuoroja? Ette kai te ole eroamassa? Ei olla eroamassa, mutta me ollaan Matiaksen kanssa polyamorisia. Mun pitäisi varmaan puhua sun kanssa yhdessä asiasta. Oi tämä ei ole pelkästään mun ja Julian välinen asia, vaan meidän kaikkien välinen asia. Julistan sun sydämesi vaan.